Viime jaksossa nähtiin muun muassa Jänkäniitty, Vesan isoisän kalkkiuuni ja Seitapahta. Nyt lähdetään katsomaan, miltä näyttää Matsutaket. No niin, siinä on sitten Matsutakea. Katsotaan nyt minkä näköistä. Ihan ok näköistä, ei ole vaan noita puukkoa matkassa. Joo. Siinä pitäisi kuule nyt alkaa kokkaamaan. Aina pitää olla puukko matkassa. Koskaan ei tiedä, jos tarvii puukottaa joku. Ja sitten Tää on siellä vähän niin... matosia. Tää on nyt vähän ylitty tänään, mutta tässä olisi parempi. Katsotaan se. Se on terävä se puukko. Joo, mennään. Kuivatetuna paras ja sitten laittaa mausteeksi ruoan. Joo. On muuten voimakas tuoksu. Herkullinen. Vaikka näin kun pienistä en tykkääkään. Näitä tykkää. Siinä oli vielä joku. Tellit päälle vai sellainen joku. Ja voipaperi siihen alle, niin hiipaleiksi tänään vaan, niin se kuivuu parissa päivässä. Joo. Ei tarvitse mitään uuneja käyttää. Aha, okei. Mä olin jotenkin silleen, kun lueskellut niitä, että niinku jotenkin, että ne on niinku kauhean paljon hankalammin nähtävissä, mutta hyvinhän se oli tossa niinku tyrkyllä. Ihan tyrkyllä kuule ovat. Joo, no niin. Se täytyy alkaa niitä keräämään. Eli jos haluatte Matsutakea, niin kannattaa tulla syksyllä tänne. Siis ihan mihin vaan tänne Ylläksen kulmiin. Jaa, täällähän on ihan jonkun näköiset. Onpa muuten kirkasta vettä. Siinä on Saivolampi. Siitä menee pikkuinen vesiyhteys tuonne Saivosumattoon, mikä näkyy tuolla oikealla. Se on Joo. melkein umpeen kasvanut, mutta vieläkin jollakin lailla päin. No, poikasena käynyt soutamalla tuosta Saivosuvannasta tullut tänne. Lisää löytyy Matsutakea. Niin ne on välillä tolleen, no, niin vähän niinku tuon. Niinku, siinä on vähän maata voi olla päällä. Joo, sen verran kuivalla maalla kasvavat, että eivät ole käyttökelvollisia. Tässä Siinä on myös. Niin nekin on vähän vanhoja jo. Tästä on kyllä viikkoa ennen tai Kyllä. muutamaa päivää. Olisi heti tullut tonnitolkulla Matsutakea. Ois oltais kuule. Määränsä vaan rahaa. Niin, kyllä. Sulla oli Vesa se veitsi. Pilvin pimein Matsu. Kerätään kaikki pois niitä muiden tullut. Se on vanha periaate. Kyllä. Oli kalassa tai siis. Joo. Joo, ettei vaan kukaan muu saa. Otetaan vaikka raat marjat pois, että. Kato, kuin iso hyvä. No, se on kyllä komean näköinen, toivottavasti ei toukka. No ei ainakaan siitä. Tää jalka on aika tämmönen kova kuumainen. Joo. Joo, tämä on ihan Se on jees. Nyt kyllä täytyy johonkin niitä laittaa. Kyllä. Oliko sulla joku pussi vai? Mä laitoin niitä tonne reppuun ja toi noin niin. Vesakin otti jo sienestä näin. Jes. Hyvä. No niin, sekin saatiin nauhalle. On tää. No enköhän mä saa ne kuivatettua. Joo. Vaikka mulla ei olekaan tuommoista lattialämmitystä, että mä uskaltaisin jättää mitään. Niin, no joo. Otapa tuonne, hei. Joku syöpi. Mitäs nämä on? Nämä on sitä samaa. Noin. Edelle. Nää alkaa tässä vanhen. Tossa on vähän tuoremman näköinen toinen. Onpahan näitä. Ihan on hyvä. No niin.
tuolla on lisää ja tässä on sitten vielä. Otamme tästä vielä. Katsotaan minkä näköinen tämä on. No tää on vähän kuivanut. No kyllä nyt näitä on. Onko tämä hyvä vai ei? Päälle päin hyvä. Otetaan vielä puukolla halki, niin nähdään, että on kyllä. Näitähän on täällä, meillä täytyy olla oikein iso kassi. Tai kori täytyisi olla. Aivan priima, joo. Kuinka paljon näitä löytyy? Kuinka Kuinka paljon Markus ottaa niitä? Täällä on vielä niin just tullut pintaan niin tuolla. No jotainhan näistä on pakko nyt laittaa. Kyllä tästä riittää kaikille. Kato se tämmönen vanha matsutakeopas niinku miekin. On kyllä. Tällaiset vanhat sienestäjät ollaan liikkeellä. Niin, heti haistaa, että missä Kyllä, on matsutakeo. ei sitä katso niinku. Kyllä heti huomaa, että meikäläinenkin on käynyt ihan yliopiston sienikurssia. Niin. Ja Kyllä. Meikäläinen Mitään juuri en muista siitä, mutta... Meikäläinen vanha matsutaken poimija. Tämä nyt oli ensimmäinen, mutta minä olen sen ikäinen, että voipi sanoa, että minulla on vanha matsutaken. Tämähän meni oikeasti tienestiksi. No on kyllä nyt meillä. Ei näitä myy. Sehän ei käy päästä semmoinen, että... Sanothan niin, että myyhän. Kun meillä on näin paljon, niin kaikki katsojat laskee jo, että paljonko tässä tienat. Kyllä. Sen verran löytyi matsutakea, että jouduttiin tyhjentämään Vesan reppu. Jätetään tänne luontoon nuo kaikki, ei kun ne laitetaan minun reppuun. Ja nyt me tiedetään mitä tässä syödään seuraavat päivät. Katsotaan vaan, että on niinku, otetaan hyvät palat matkaa ja jätetään loput sitten Ei ole ritsi tai muiden rötisuripaikkoja, ne vähät mitään siihen mitä meillä syödään seuraavina päivinä. Kyllä. Vähän kun laittaa poroa ja riekkua ja lohta perään, kai sitä jotenkin toimii. Se on kato vähän sellainen, että sitä kun joutuu syömään vaan tuommoista niinku ilmasta ruokaa, kun ei ole varaa, niin sitten joutuu syömään matsutakea ja riekkoa ja lohta ja niin. Porosta nyt joutuu maksaa, jos ei niin. Tää nyt jollakin lailla silläkin toimeen tullut Poikasena mentiin vielä soutamalla tuon kallion alta, niin pääsi vielä soutuvenheellä. No on se kasvanut aika lailla sitten. On, se on kasvanut. Ihan noin niinku 20 vuodessa. Joo, tai sanot 30, mutta kuitenkin. Silloin siitä mentiin vielä soutuvenheellä ylitte. Ja joskus tuossa oli silloin jo jäkälää kasvoi, niin kuin sitä on nyttenkin, niin sitä kasvaa niin harvassa paikassa. Näkyy tuolla nuo valkeat läiskät, niin vaaleat läiskät, ne on sitä poronjäkälää, niin palleroporonjäkälää, mitä hän nyt onkin. Niin silloin jo oli sitä niin pääse syömään. Niin, se oli puonut kuollut poro oli tuolla kallion alla tuolla joessa, kun se oli mennyt hamuamaan liian läheltä jyrkäitten reunaan noita poronjäkäliä. Nythän siellä joka paikka, mutta sille matsutakeelle. Niin muuten tekee. Jäi sormiin semmonen tuoksu, niin nyt tuoksuupi. Siinä on Saivon suvanto ja tuollahan menee melkein, se on kuin 50 metriä tuon törmän tuolla puolella, 50-100 metriä korkeintaan, niin siellä menee latu talvella, Peurakaltiolle menevä latu. Seuraavassa jaksossa käydään Äkässaivon kodalla, ihmetellään metsäpalon jälkiä ja puhutaan kaloista.